Moikka taas kaikille, Noora täällä. Tällä videolla mä ajattelin näyttää plus vähän puhua siitä, miksi on mun mielestä tärkeää ottaa maalauksista ja piirustuksista hyvät kuvat. Ja näytän, miten mä kuvaan mun töistä esimerkiksi Instagram-kuvat. Jo ihan sen takia, että jos te olette jossain vaiheessa myymässä teidän maalauksia tai taidetta tai mitä ikinä, niin mun mielestä on tosi tärkeää, että niistä sitten osaa ottaa edustavat kuvat, koska se edistää tietenkin sitä, että asiakas näkee kunnolla, mitä hän on sitten mahdollisesti ostamassa. Mä aina pyrin kuvaamaan mun kaikki maalaukset ja piirustukset luonnonvalossa. Jos sitä ei oo, niin sit mä usein odotan, että sitä sitten tulee ja otan sen sitten hyvässä luonnonvalossa. Tänään on siis todella harmaa päivä. Toisaalta se on hyvä, koska tulee tosi tasainen valo tuolta ikkunasta sisälle. Mulla on nyt tossa kyllä vähän lisävaloa, että niinku tässä näkyy jotain, mutta yritetään ottaa tänään ihan tuolla luonnonvalolla nämä kuvat, mitä tuun sitten tuossa kohta kuvaamaan. Jos on mahdollista, niin mä usein kuvaan parvekkeella, koska siellä on todella paljon enemmän valoa kuin tässä se sisällä, vaikka olenkin tässä ikkunan edessä. Niin jos on vaan mahdollista, niin mä usein sitten järjestän mun kuvaussetupin sinne, mutta nyt siellä on sen verran pakkasta, että mä en ajatellut mennä palelemaan tonne parvekkeelle, vaikka siellä onkin muutama aste lämpimämpää kuin ulkona. Niin ei mennä tänään sinne, vaan pysytään sisällä. Tänään ei ole ainakaan ongelmaa tuosta auringosta, että se paistaisi mitenkään liikaa, koska sitä ei näy missään. Mutta jos teillä on sellainen tilanne, että aurinko paistaa, niin ottakaa kuvat aina teidän maalauksista ja piirustuksista varjossa. Silloin tulee kaikkein tasaisin ja pehmein valo siihen teidän kuvaan, eikä siellä ole sitten mitään semmoisia outoja valokohtia, jotka näyttää sit hassulta. Sitten jos tietenkin se on tyylielementti teidän kuvassa, niin totta kai ottakaa vaan auringossa tai että siihen tulee hassuja varjoja. Ne voi olla ihan kivoja, mutta jos otatte niin kun sellaisia kuvia, mitkä pitäisi edustaa mahdollisimman paljon sitä maalausta, niin pyrkikää ottamaan aina ne kuvat luonnonvalolla ja varjossa. Tänään mä ajattelin näyttää sen, miten mä kuvaan mun järkkärillä, eli mulla on Canonin 70D ja siinä on tällä hetkellä linssi kiinni 15-85. Tällä mä usein kuvaan suurimman osan mun Instagram-kuvista, niin kuin maalauskuvista ja piirustuskuvista, tai sitten tällä, millä mä nyt kuvaan Olympuksen ODM, mikäli olikaan, en muista. Niin sillä kanssa kuvailen jonkun verran noita maalauskuvia Instagramiin. Vähän fiiliksestä riippuen. Tänään mä otan kumminkin tuolla mun isolla järkkärillä nämä kuvat, ja sit jos siellä on porukkaa, jolla ei ole mahdollisesti järkkäriä käytössä tai saatavilla, niin sit mä myös näytän, miten saatte myöskin puhelimella otettua hyviä kuvia teidän taiteesta. Loppupuolella videoa mä näytän vielä, että miten mä jälkikäsittelen mun kuvat tietokoneella Photoshopia käyttäen ja sitten miten käsittelen puhelimella Lightroomia käyttäen, niin pääsette näkemään sitäkin puolta tässä videossa. Mulla on tässä nyt pari vuotta vanha maalaus. Mä oon siis aikaisemmin kuvannut tän. Mulla ei ole nyt tällä hetkellä uutta maalausta, mitä mä voisin kuvata valmiina. Niin mä kuvaan nyt sitten tän tälle videolle uudestaan. Ne, jotka seuraa mua Instagramissa, niin on varmaan huomannut, että mä käytän muutamaa erilaista taustaa niissä mun perusmaalauskuvissa. Mä voin laittaa tähän muutaman kuvan, jos ette tiedä. Niin mulla on tämmönen pahvilevy, jonka mä oon päällystänyt tämmöisellä marmori niin kuin sisustusteipillä. Ja sit kun tän kääntää toisinpäin, niin täällä on musta samanlainen. Niin tää on tosi kätevä. Tää ei ole mikään järkyttävän iso, mutta helppo säilyttää, ja tähän saa just pieniä maalauksia, mitä mä pääsääntöisesti teen, niin saa mahtumaan tähän oikein hyvin. Ja tää on kätevä, kun tän voi just kääntää ja valita sit sen puolen, mitä haluaa kuvata. Eniten näistä mä käytän tätä valkoista marmoria, en niinkään tätä mustaa kauhean usein, mutta se on ihan kätevä kans olla vaihtoehtona. Kaikista yleisin tausta, mitä mä käytän, niin on siis ihan A2 kokoinen vesiväripaperilehtio. Mä otan siitä vaan sen ensimmäisen puhtaan paperin esille ja laitan sen sit lattialle tai missä on hyvä valo ja kuvaan sitten sen päällä. Mä tykkään, että siihen taustaan tulee vähän semmoista paperin kuprusuutta tai elosuutta, ja toi on aika hyvän kokoinen kans tämmöisiin pieniin maalauksiin, kun niitä tarvii kuvata. Sitten jos on todella iso maalaus ja se ei mahu mulla näihin mun taustavaihtoehtoihin, niin sit mä oon usein kuvannut ihan lattialla. Meillä tulee siihen sitten vaalea parkettilattia, jos mä sen meidän lattialla otan. Tai sitten vaihtoehto on myös ottaa meidän keittiön pöydällä, joka on sitten semmoista tummaa puuta. Niin jos teille ei ole tämmöisiä papereita tai
itse värkättyjä taustamahdollisuuksia, niin teiltä varmaan löytyy kotoa kaikkea eri pintoja, millä voitte koittaa ottaa kuvia ja katsoa sitten, että mikä niistä näyttää parhaimmalta omasta mielestä. Toki tämmöiset levyt on tosi helppoja, koska niitä pystyy sitten siirtämään sen mukaan, että missä on sitten paras valo milläkin hetkellä, niin siksi mä usein käytän näitä. Aina ennen kuin mä lähden kuvaamaan, niin mä sammutan täältä kämpästä kaikki valot, ettei sit siihen kuvaan tuu semmoista keltaista keinovaloa, joka sit saattaa vääristää niitä maalauksen tai piirustuksen värejä ja tuoda siitä kuvasta semmoista oudon keltaista. Toki se on korjattavissa jälkikäsittelyssä, mutta jos ei ole niin kauhean vahva tuossa kuvan muokkausprosessissa, niin sit kannattaa just mahdollisimman valmiiksi tehdä se kuva ennen kuin sitten ottaa sen. Mä todella harvoin käytän salamaa, kun mä kuvaan tällaisia maalauskuvia, koska pyrin tosiaan ottamaan ne hyvällä luonnonvalolla. Mutta jos on tarvetta, niin sitten usein kannattaa suunnata se salama johonkin ikkunan kautta tai seinän kautta tai johonkin sille, että se ei osuta suoraan siihen maalaukseen. Eli ei kannata ottaa tällä, jos teillä on järkkäri, niin tällä salamalla suoraan, koska siihen tulee usein aikamoiset kiillot, niin ne ei välttämättä näytä kivoilta sitten siinä lopullisessa kuvassa. Ja sekin kannattaa huomioida, jos teillä on vernissattu työ, niin se saattaa sitten kiiltää eri tavalla siinä kuvassa kuin ei vernissattu. Joten kannattaa ehkä vähän katsoa, että miten se teidän työ käyttäytyy missäkin valo-olosuhteissa. Eiköhän tässä ollut tarpeeksi nyt alkulätinää tähän videoon, niin joten aletaan nyt sitten ottaa kuvia tuosta maalauksesta järkkärillä ja puhelimella. Okei, toivottavasti tässä nyt näkyy jotain. Mutta mä tykkään usein vähän maalauksesta riippuen, niin laittaa tähän ympärille kaikkea jotain pientä rekvisiittaa. Usein ne on taidetarvikkeita, niin kuin mulla on tässä nyt muutama pensseli ja muutama värituubi. Ja sitten mulla on tämmönen purkillinen kaikki kiviä ja simpukoita. Niin nyt mä ajattelen, että tähän merelliseen teemaan voisi sopia nämä simpukat tähän ympärille. Ja ihan ensiksi mä lähden sillä, että mä asettelen nämä kuvattavat asiat tähän mun alustalle. Täällä on nyt eilisestä kuvauksista vähän mustetta jäänyt, mutta ei anneta sen haitata. Ne voi piilottaa näitten taakse. Jotenkin näin. Sitten mä avaan kameran ja etsin täältä jotakuinkin oikeat asetukset. Mä kuvaan siis aina manuaalilla. Jos ette ole niin kokeneita kameran käyttäjiä, että osaisitte kuvata manuaalilla, jota kyllä suosittelen opettelemaan, niin kuvatkaa sitten vaikka automaatilla tai näillä puoliautomaateilla, eli AV, TV tai P-ominaisuuksilla. Joten mä säädän nyt täältä jotenkin nämä asetukset ja otan sitten pari testikuvaa. Useimmiten mä kuvaan aina suoraan täältä ylhäältä päin nämä mun maalaukset. Ja sitten joskus otan jotain lähikuvaa sitten vähän eri kulmasta. Nyt näette, tuli aivan pimeä kuva, joten on vähän säädettävä tätä valotusta, koska tänään on oikeasti tosi harmaa päivä, niin joutuu nostamaan tuota isoarvoa vähän enemmän. Tässä voi myös käyttää jalustaa, jos tuntuu siltä, että käsi ei ole niin vakaa. Niin ihan hyvin, jos teillä on jalusta, niin voitte virittää myös sen. Näin, nytten tulee jo huomattavasti vaaleampaa kuvaa. Instagramiin mä yritän aina kuvata pystykuvat, mutta jos se ei ole mahdollista, niin sitten mennään vaakakuvilla. Tässäkin on vaakakuva, joten sen mä kuvaan sit usein vaakana. Mä luulen, että tää kuva on ihan kiva. Mä tarkistan täältä vielä terävyyden. Näyttää hyvältä.
Ja ei se tän ihmeempää oikeastaan vaadi tässä vaiheessa tää mun kuvanottoprosessi näistä. Sitten mä voisin ottaa pari kuvaa tuolla puhelimella. Eli ihan peruskamera täältä auki. Ja sitten vaan mallaillaan, että miten tästä tulee paras mahdollinen kuva puhelimella. Senkin mä nyt ehkä joudun ottaa vaakana, että kaikki mahtuu eikä tonne tuu ylimääräisiä taustoja mukaan. Ei. Se ei nyt tykkää musta. No mut kumminkin. Sinne tuli ihan hyvän valoinen kuva. Ihan peruspuhelimen kameralla. Puhelimella kun kuvaatte, niin varmistakaa, että teillä on tarpeeksi valoa siinä teidän kuvauspaikassa ja että se valo olisi mahdollisimman tasainen luonnon valo. Niin ne tulee huomattavasti paremman näköisiksi kuin se, että ottaisi jossain pimeässä keinovalolla huonolaatuisia puhelinkuvia ja julkaisee niitä nettiin. Niin puhelimen kameroillakin saa aivan hyviä kuvia otettua maalauksista ja piirroksista. Itse tämä mun kuvausvaihe ei ole tämän ihmeellisempi ja seuraava vaihekin on sitten se, että siirretään noi kuvat koneelle ja katsotaan sieltä miltä ne näyttää. Usein siinä vaiheessa mä vielä annan olla tämän setupin tässä, kun mä käsittelen niitä, niin jos sieltä tuntuu, ettei löytynyt kivaa kuvaa tai tarkennus ei ole osunut, kun katsoo koneelta tai jotain muuta, niin mä pystyn sitten ottamaan siitä vielä heti saman tien uudet kuvat. Mutta lähdetään katsoa koneelle, miltä ne näyttää. Mä itse kuvaan kaikki mun kuvat RAW plus JPEG-muodossa ja käsittelen aina RAWna, niin siellä on sitten enemmän sävyjä, mitä käsitellä. Joten mä avaan nyt täältä tietokoneelta ton RAW-tiedoston tonne Photoshopiin. Ja täällä tulee jotain ihmeilmoituksia. Ja säädän täällä nyt sitten Camera Rawssa perussäädöt, mitkä mä säädän useimmiten kaikkiin mun ottamiin kuviin. Eli vähän laitan valotusta lisää, kontrastia lisää, selkeyttä, niin että siitä saadaan semmonen kiva, selkeä, valoisa kuva. Näin. Nyt se näyttää aika hyvältä. Ja sitten avaan tämän kuvan Photoshopiin. Jos tää olisi pystykuva, niin mä rajaisin tämän Instagramin suosimalla 4:5 koolla, mutta nyt kun tää ei ole pystykuva, niin mä laitan täältä vaan original ratio ja sitten rajaan tämän silleen suunnilleen keskelle ja käännän silleen, että noi viivat olisi sitten tossa ruudukon kanssa silleen, että se olisi mahdollisimman suorassa ja mahdollisimman keskellä. Näin. Teen tuonne uuden layerin, Ctrl tai Command J. Ja sitten täältä reunoilta saa tämmöiset niin kuin viivaimet. Ja usein täällä mä katon, että onko tää maalaus kuinka suorassa vielä tämän suoristamisen jälkeen. Ja sehän ei nyt välttämättä ole, koska linssi on vääristänyt sitä. Jonkun verran täältä nurkasta jää tolleen pois, niin mä menen sitten täältä Edit, Transform ja Distort. Ja sitten vedän täältä kulmasta vähän, että me saatais tää maalaus näyttämään niinku epävinkuralta. Näin. Pieni muutos, mutta se tekee jo huimasti siihen ulkonäköön. Ettei se ole semmoinen vääristyneen näköinen se kuva. Sitten kun mä zoomaan tänne, niin mä huomaan, että täällä on edellisestä kuvauksesta jäänyt jotain mustetta tuohon paperiin. Joten mä haluan sen pois ja menen täältä Patch-toolin, otan ja teen sillä rinkulan ja vedän sen, mistä mä haluan sen kopioida, niin se lähtee kätevästi pois.
Ja tällä voi tehdä sitten myös, jos siellä on jotain hiuksia tai muita roskia, niin saa tosi näppärästi ne pois. Tää on jonkun verran tämmöistä vinjetointia tullut tänne reunoille, joten siihen mä otan sitten täältä Dotke-tuulin ja säädän sitä vähän isommalle ja voimakkaammalle tuolta. Eli nyt se sitten vaalentaa näitä kulmia, kun täältä vetelen. Tuolta jäi pieni nurkka ylimääräistä tuosta kuvan vääntelystä, niin mä täältä otan tämän valintatyökalun, valitsen sillä, painan Command T, niin siitä tulee tämmönen muokattava ja vedän sitä vähän, niin mä saan ton kulman pois tuolta. Ja sitten kun painaa Command D, niin se valinta lähtee pois. Joten mennään tänne Dotke-tuuliin ja jatketaan tätä kulmien valottamista. En tykkää, että siellä on noin paljon vinjetointia. Ja tällä sitten pystyy tietenkin vähän, jos tuntuu, että on liikaa tummaa tästä, niin sillä pystyy, alttia painamalla pystyy sitten vaihtamaan päinvastoin ton työkalun, että sitten se yhtäkkiä tummentaakin. Ja päästämällä taas altin ylös, niin sitten se vaalentaa. Sitten mulla on täällä Photoshopissa tehty valmiiksi actioneita, eli tämmösiä oletusarvoja, että kun täältä mä painan, niin mä saan sitten tietyt asetukset suoraan laitettua siihen kuvaan, jotka mä usein sitten laitan file-infot sinne, että kuka sen on ottanut sen kuvan, ja siellä löytyy mun tiedot kuvan metadatasta. Usein vielä terävöitän, laitan vesileiman, ja siinä se on tähän mennessä. Command T:llä sitten otan tämän vesileiman ja pienennän sitä. Ja tämmöisissä kuvissa, missä on vaalea pohja ja vaalea vesileima, niin sehän ei näy mihinkään, niin sitten täältä layerivalikosta mä kaksoisklikkaan mun vesileimaa ja täältä laitan sinne drop shadown. Ja sitä usein sitten vähän muokkaan, että kuinka vahva se on. En halua sitä kovin vahvaksi, mutta silleen, että se kumminkin olisi sieltä näkyvissä. Näin. Pieni muutos sinne on tapahtunut. Sitten hienosti kamera lopetti videokuvaamisen, joten jatketaan voiceoverin kanssa. Eli sen jälkeen sitten, kun mä oon saanut tämän kuvan käsiteltyä, niin mä tallennan sen tuolta File ja Save As. Ja nimeen sitten sille sopivan nimen. Ja sitten mulla on tuolla omissa actioneissa tehty valmiiksi oletusasetuksina tommonen nettikuva, pysty ja vaaka, ja mä klikkaan sieltä, niin se pienentää sitten sen kuvan automaattisesti siihen kokoon, mihin mä oon halunnut, että se on vähän kevyempi sitten julkaista netissä. Ja sen jälkeen mä menen sitten tallentamaan sen uudestaan JPEGinä. Ja sitten kun mä oon tallentanut sen JPEGinä, niin mä laitan historiapaneelista vielä yhden taaksepäin, niin että mä saan sen kuvan taas sitten täyskokoiseksi ja tallennan sen sitten vielä painamalla Command S, niin se sitten tallentuu täyskokoisena ja sitten mä voin käyttää sitä mahdollisesti joskus tulevaisuudessa hyvälaatuisena jossain muussa käytössä. Sitten olisi vuorossa tää puhelimella otettu kuva, eli mä menen tänne mun puhelimen Lightroom-sovellukseen ja avaan sieltä tämän kyseisen kuvan. Sen jälkeen mä etin tuolta vähän valotusta, laitan siihen lisää myöskin saman kontrastia. Vähän highlightsia säädän. Ja mustia ja varjoja. Säätelen niin, että näyttää kivalta. Vähän ehkä väritasapainoa. Selkeyttä lisää. Ja sitten tarkennusta lisää sinne myöskin. Sitten mä vähän rajaan sitä kuvaa. Ja säädän vähän tuolta värejä kirkkaammaksi. Ja sitten mä tallennan sen täydellä mahdollisella laadulla tonne kuvat kansioon. Tässä oli se, mitä mä teen puhelimella muokattaessa kuvia. Ei ollut tämän ihmeempi homma. Tällainen video tällä kertaa. Pitkästä aikaa en ole tehnyt mitään tutorial-videoita, joten oli tosi kiva tehdä tätä videota. Ja toivottavasti tästä oli teille jotain hyötyä ja vinkkejä, kun lähdette kuvaamaan teidän omia maalauksia tai piirustuksia tai ihan mitä muuta tahansa lähdette kuvaamaan.
Kiitos oikein paljon, että jaksatte katsoa tämän videon loppuun asti ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka moi!